Paljonko se kannattaa olla? Paljonko teillä on? No, täysin. kuka vittu heitti ton? Okei, wait, what the fuck? No voi vittu perä. Kiitos niin vitusti, siis okei, mä en, sori että mä tapoin 3 vihollista, mä en enää koskaan tee tätä virhua. Autolla. Joo, pitää. Ei mitään, tää on voitettu jo. Jos se heittää nyt naatilla, niin tää on kaikkea muuta kuin voitettu. Että vittu on mua Ui vittu nugaa perse oikeesti. Jees, mitäs reittiä mennään? Okei. No, ei vissi sit mitään reittiä. Mä en osu tällä paskaan kanoni. Okei, fine. Onkohan longin lisää? Se on tuo. Älä kurkkaa, älä vittu. Mä sanoin älä kurkkaa, mitä vittua? NYT nyt. Mä en kuollut. Kyllä sillä oli suunta oikein suunta. Kampet käyttä kunnolla. Nyt messä. Mennä. Mä pidän sen. Noniin. Longia vois ehkä katsoa enemmän yksi. Mitä